mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Lähdetään tosta kohta painaa ja tosissaan meillä on Man mukana tässä haasteessa. Ja tota... Mä vedän vaan mukavuustasolle. Juu. Elikkä tota... nyt pystyy, elikkä hän nyt ei oo kauhean kokenut näissä tulisuusjutuissa ja muissa, eikä tarvi ollakaan. Entä, mutta... Enkä tykkää kiduttaa. Niin, no... Semmonen nautinto. No kuka haluaa, en minäkään haluaisi kiduttaa itseäni, mutta joka tapauksessa Badari on luvannut olla tässä mukana. Katsotaan nyt, miten tämä homma toimii. Saanko tämä jotenkin nätistä auki, ettei tarvittaa repiä, kun joku satanan karhu tätä auki. Tuolta vissi. Alright, no niin. Kaiken maailman satana varoitusmerkkejä, muuta hommaa. Täältä tuntuu, keep out of the reach of children. After touching the candy, immediately wash your hands with soap. Don't touch your dick. No joo, ei, se ei lue täällä. Do not eat if you have a heart-related condition. Voi vittu. Varmaan lähtee henki tänään. Can cause burning feeling in your mouth. No joo, sen nyt voi arvata. Do not eat if you are allergic to peppers or... capsation, or if you are pregnant. Onkohan me raskaana? Me on kyllä vähän lihavassa kunnossa. Toisaalta, no en ole kyllä itse asiassa, mä oon vähän tässä laittunut. Can cause increased sweating. No se on ihan tuttua mulle. Do not touch your eyes or another sensitive areas with contaminated hands. No niin, don't touch your dick. Can cause stomach issues or nausea or rigged. Sitten täällä on joku seuraava paperi. Tässä on varmaan ohjeet. How far do you dare to go? Luetaan nämä nyt läpi. Ei meillä ole mikään tässä kiire. Tässä on tota kolme erilaista. Ilmeisesti joo. Tässä on Fury Green Pepper, perfect for the novice hot fans out there. It's Fury start to your burning journey. All right. Sitten on oranssi Scorching Orange Pepper. Care to include, mikä toi on, in habanero chili. For the advanced daredevils, this one cranks up the heat a notch. Alright, ja sitten on Infernal Red Pepper. Only the bravest candy masters will make it through. Who dares to eat the world's hottest Turkish pepper? Jos tuon vihreän tota, saa syötyä, niin aika jees. No niin. Ja sitten on ilmeisesti jonkun sortin ohjeet. Unbox to find three different candies. Yes. Otetaan tosta kolme mulle. Ja kolme Mädärille. Tulehan Mädäri tänne johonkin. No niin. Siinä saat sen koko boksi. Siis on ollut viisi. Ei kun kolme vaan. Miekin luulin, että niillä oli viisi, mutta ei näitä ole kuin kolme. Ei niitä ole kuin kolme. Mutta se vissiin kestää 5 minuuttia se hässäkkä. Luetaan tosta nyt eteenpäin. Se paskalla 5 tuntia se. Hetkinen. Hotness level. You can take the dare with a friend, or you have two possibilities to complete. Vihreä on miado. Vihreä on miado, ja sitten on seuraavaksi on toi oranssi, ja sitten on punainen. Start from the mildest green pepper. Continue to the second orange pepper and finish the dare. Blah, blah, blah. Yes, hold each candy for 1 minute in your mouth, then eat it and move forward. Elikkä minuutiksi suuhun, sit sen saa pureskella ja nialasta ja sen jälkeen saman tien uusi suuhun. Film it, post it, all right. Ei kai siinä. Aika selkeät säännöt ja hässäkät, eli minuutiksi suuhun, minuutti imeskellään, sit saa pureskella ja nielasta ja sit uutta perää. Ja tota,
Onko meillä mistään, mitä me katsotaan se minuutti? Onhan meillä tuossa puhelin. Olet siihen valmis? No joo. Ota siihen, ota nyt auki se sillä viisi, että sen saa muijautettua suuhun. No sulla on valmiina se siinä. Ja tota, aika lähtee jostain tosta. Maistuupa hyvälle. Oi vittua heti. Mä voin jo nyt sanoa, että mä en tule seuraamaan. Ei vittu. Ei saa. Taisi olla Madmanille liikaa jo heti. Se on jo siellä hanan alla. Hyi helvetti. Vittu minkä makunen. Oon rikki. Ei vittu, tää oli olevinaan ihan hauska, mutta nyt rupes jo vituttaa. Kuola valuu jo. Fuck me. Ja hirvee saatana hiki jo päällä. No nyt se loppu toi. Millä mä saan tossa nollaan? Ja sit seuraava. Onneksi tuolla on se täällä salmiakkiin sisällä. Mulla jäi tässä kaksi ylimääräistä, jos maistaa. No niin. Ai vittu. Loppulinja on sitten tuolla vessan puolella. Ei tunnu missään. Aivan leikkiä. Ei pysty nyt lukemaan viestejä, mutta tota... Maku on hyvä tossa ekassa, mutta toisuutta on liikaa sille, että se olisi nautinnollista. Aika hyvä. Noni. Ai vittu, sit tää saatanan kyrpä vielä. Rick. Onneksi ei polta saatana nialuu. Ostin. Siis se punaisen maidon. Eihän mä näet jätet... Kyllä me vissiin jätetäänkin. Mutta tää on ihan hirveä. Eihän me nyt jätetä näet Madmanin karkkeen syömättä. Meidän... Ja minuutti täyttää. Ja ei kun nollaa ja panetaan nuo Madmanin karkit vielä. Oi vittu. Toi on ihan hirveä toi viimi. Oi Jeesuksen äiti. Nami. Oi ei pidä vetää henkeä tuolla. Oi ei. Nyt kun polttaa. 15 sekuntia. Ai niin, että sulla joku jälkin poltehomma 5 minuuttia. Ei vittu. Rikt. Ai niin.
Sitä ei kyllä lukenut tossa, mut... Tää on kuin lasisiru seis. Laajaa. 5 minuuttia käyntiin. Oi. Ei juuri tunnu missään. Vittu, ihan hengittäviä on vittu. Tää on erilainen polte kuin tota... esimerkiksi Karoliina Reaperissä. Tai jopa siinä... Vinksis Allensis. Tää on sellainen vittu teolliin. Joo, kohta mun täytyy 5 minuuttia ottaa. Me kyllä varmaan tarvii. Vie vittu, se en minä tarvii sitä säätelää. Vie sitä vittiä. Ei tässä maitoja tarvii. Vähän pukkaa hikeä. Ihan pikkusen. Helpota nyt, saatana. Ei tää kyllä helpota vittu. Se mikä tässä on kiva puoli, niin otetaan polttaa vielä ihan vitusti. Tietää, että joka sekunti on lähellä sitä, että se ei enää polta. Nyt tätä ei juuri tunnu enää missään. Oho. Kyllä tää varmaan nyt rupeaa. Vittu, aivan tuli kuuma päähän. Aivan tuli kuuma. Vittu, kyllä tää vaan sattuu mahaan, saatana. Kaveri muuttuu vittu punaiseksi kesken lähetyksen. Kyllä tää vaan sattuu mahaa. Vittu, tää on kyllä tää maha perkele. Näköhän meillä loppuu livet aika nopeasti. Voi vittu, ei rupes paskattaakin. Oi vittu. No niin, se on Laamotti täällä taas, moroja. Pientä jälki-Bernie-tunnelmaa tähän. Tähän näin, niin täytyy sanoa, että ei toi niin paha ollut ainakaan maakramppien ja aamuskeidojen kanssa. Eli kyllä tuossa pientä peräröörin poltetta on ollut muutamaa kertaa nyt, mutta ei paha. Eli ei mitään, näillä mennään ja katsellaan taas ensi kertaa. Moro!